Alkulämmöllä ollaan tänään varsin historiallisissa tunnelmissa. Illalla Jukurit kohtaa Porin Ässät ja vieressäni seisova 15-vuotias Mikko Kokkonen on hyvin lähellä tehdä historiaa. Mikäli hän tänään pelaa, hänestä tulee liigan kaikkein oikein nuorin pelaaja. Mikko, pakko kysyä, tuliko viime yönä unisilmä? No vähän kyllä jännitti, kun kävin nukkuun, että tuleeko, mutta ihan hyvin se tuli sitä, kun lähti sänkyyn makaamaan. Mitä ajatuksia tuo illan peli herättää? Oot kokoonpanossa, vielä on arvotus, että vedätkö vaihtoa, mutta todennäköisesti vedät. Mitä fiiliksiä siitä nousee pintaan? No vähän jännittää kyllä, että eka peli miesten kanssa, niin pistää vähän jännittää, mutta ihan hyvillä fiiliksillä on lähtenyt kokeilemaan. Pelasit reenikaudella liigapelejä, liigan harjoitusotteluita, nyt sitten A-junnin mukana alkukausi. Onko siinä ihan selkeä ero, vertaat A-peliä ja niin sanottuja miesten pelejä? On siinä vauhissa iso ero ja sitten jos nämä virheet tulee niin kuin iso rooli, että pienestäkin virheestä tulee rankaisu, että virheet voi johtaa helpommin maaleihin näissä miesten peleissä. Harva sun ikäinen 15-vuotiaana vielä liigapeleihin valmistautuu. Millainen palaute on ollut kaveripiiriltä? Onko tullut paljon kyselyä esimerkiksi lipuista, että löytyisikö ylimääräisiä illan peliä? No ei ole lippuja paljon kyselty, että semit on tullut aika monesta suuntaan. Että. No millainen peli illalla nähdään? Jukurit kohtaa Porin Ässät. Varmasti vauhikas ja taistelutahtoinen peli tulee näkemään. Kello on kohta 1 päivällä. Siitä mennään eteenpäin kohti iltaa. Kerro vähän sun rutiineista. Miten sä valmistaudut siihen, kun tuut takaisin hallille ja alat lataamaan tuohon matsiin? No tästä nyt lounaalle ja sitten kotiin pikkulevolle. Sitten tuun aina aikaisin hallille, tekee kaikki maalat valmiiksi ja että kaikki on huolella tehty, niin siitä se sitten lähti. Kiitos Mikko Kokkonen. Ja jos sinä haluat olla osa historiaa tänään Ikioma-areenalle, 6:30 Jukurit vastaan Porin Ässät. Tervetuloa!